Varkkalegenda Jari Litmanen näpäytti haastattelijaa kysyttäessä seuran suurpelaajasta. Pelasin ykkösjoukkueessa 14.3.2018. Veribisneksen perustanut Elizabeth Holmes nousi maailman nuorimmaksi naismiljardööriksi ja Piilaakson lemmikiksi. Nyt viranomaiset syyttävät häntä massiivisesta petoksesta. 14.3.2018 jalkapallotähti Neymar yritti kunnioittaa Stephen Hawkingia, mutta joutui kovan kritiikin kohteeksi. Itsekeskeisyyden huippu. 14.3.2018 Meri Verkkomäki häpäsi itseään, elämäänsä, isän juomista ja sitä, että jäi väärällä hetkellä kotiin leipomaan. Sitten hän päätti lopettaa häpeämisen ja alkoi kertoa rumasta seksistä nololla nimellä. 14.3.2018 tilaajille useita koiria kuollut ja ihmisiä loukkaantunut koirahyökkäyksissä Heinolan seudulla. Koiranomistajia, joiden eläinhoivavietti tulisi suunnata hamstereihin. 14.3.2018 kolumni. Harva meistä kertoi kotona, mitä iltapäivän viimeisellä matikan tunnilla tapahtui. Seksuaalisuudelle ja sen rajoille tarvitaan sanoja pienestä pitäen. 14.3.2018 ravintolan perustanut Hanan Sneih 24 on yksi kahdeksasta Suomessa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneesta syyrialaisesta. Olen täydellisen pettynyt tähän systeemiin. 14.3.2018 Yhdysvallat. Venäjä on vastuussa kaksoisagentin myrkytyksestä Britanniassa ja saatava teosta vastuuseen. 14.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 tilaajille nyt.fi. Katy Perry on käynyt oikeustaistoa nunnia vastaan kohta 3 vuotta, koska haluaa muuttaa luostariin, ja viime viikolla yksi nunnista kuoli oikeussalissa. Tästä on kyse. 14.3.2018 näytä lisää useita koiria kuollut ja ihmisiä loukkaantunut koirahyökkäyksissä Heinolan seudulla. Koiranomistajia, joiden eläinhoivavietti tulisi suunnata hamstereihin. 14.3.2018 ravintolan perustanut Hanan Sneih 24 on yksi kahdeksasta Suomessa kielteisen turvapaikkapäätöksen saaneesta syyrialaisesta. Olen täydellisen pettynyt tähän systeemiin. 14.3.2018 Meri Verkkomäki häpäsi itseään, elämäänsä, isän juomista ja sitä, että jäi väärällä hetkellä kotiin leipomaan. Sitten hän päätti lopettaa häpeämisen ja alkoi kertoa rumasta seksistä nololla nimellä. 14.3.2018 tilaajille fyysikko Stephen Hawking on kuollut. 14.3.2018 kolumni. Harva meistä kertoi kotona, mitä iltapäivän viimeisellä matikan tunnilla tapahtui. Seksuaalisuudelle ja sen rajoille tarvitaan sanoja pienestä pitäen. 14.3.2018 elokuva-arvostelu. Liian älyllisen tieteisfilmin teatterilevitys peruttiin USA:n ulkopuolelta. Nyt Netflixille ilmestynyt Hävitys on parhaita skifi-elokuvia vuosiin. 13.3.2018 nyt.fi. Katy Perry on käynyt oikeustaistoa nunnia vastaan kohta 3 vuotta, koska haluaa muuttaa luostariin. Ja viime viikolla yksi nunnista kuoli oikeussalissa. Tästä on kyse. 14.3.2018 HS-analyysi. Pornotähti Stormy Daniels on häpeämätön ja julkisuuden kipeä, ja juuri siksi Trumpille uhka. 14.3.2018 Annu Nieminen 33 etsi Piilaaksosta hanketta, joka pyrkisi pelastamaan maailman, kun sitä ei löytynyt. Hän perusti sen Suomeen. 14.3.2018 mielipide. Seksi vastoin tahtoani on jäänyt vaivaamaan. 14.3.2018 näytä lisää kuvia Suomesta. Osa 30. Akseli Valmunen kuvasi Lapin turistikohteita ja hämmentyi näkemästään. 11.3.2018 psykoterapeutti Satu Pihlaja ei saanut mitään aikaan, kunnes yksi oivallus mullisti kaiken. Nyt hän tekee väitöskirjaa harrastusten ohessa kahta tutkintoa ja kertoo, miten kuka tahansa voi kääntää kurssinsa. 13.3.2018 tilaajille helsinkiläisen Emmi Paunosen IKEA-hyllyt rämähtivät alas keskellä yötä ja arvokas Marimekko
kiekkoastiasto tuhoutui, kuka korvaa vahingon. 9.3.2018 kasvava osa koirista on niin sairaita, ettei niiden pitäisi elää. HS:n kokoama aineisto kertoo, millaiset sairaudet uhkaavat suosituimpia rotuja. 11.3.2018 tilaajille suomalainen vaikuttaa helposti töykeältä Britanniassa. Syy on suomen kielessä, josta puuttuu kaikkein tärkein sana. 10.3.2018 suomalaismiljardöörin 25-vuotiaasta tyttärestä povataan suurta taidevaikuttajaa, kämppä täynnä arvotaidetta. Guggenheim kutsui puheenjohtajaksi 12.3.2018 Nuutajärven kartanosta paljastui postikorteilla tapetoitu leikkiloukko. Löytäjä epäilee, että huoneessa on käyty viimeksi 1950-luvulla. 11.3.2018 tervettä koirarotua ei ole, mutta toiset ovat paljon sairaampia kuin toiset. Katso 50 suosituimman rodun yleisimmät terveysongelmat. 11.3.2018 tilaajille. En suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 tilaajille. Kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Oulun kylässä, Tuusulassa ja Itä-Helsingissä. Oikeus, ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 näytä lisää.